Sinisissä Arttu Hakala, Vaasan Voima Veikot. Tuo kuva häiritsee tuo valo kyllä tuosta. Rovaniemi 2017 kadettien SM-kisat. Pronssiottelusarja 54 kiloa. Juho vastaa. Hakala Arttu. Toi vastaan tällä käsillä. Paine kädelle. Paine sille kädelle ja pelaa sillä omalla vasemmalla. Just noin. Pelaa. Hieno, hieno! Ota kiinni! Tässä minua pitää saada kiinni sieltä. Jatka vaan. Paini. Kymmenen. Paini sinne kädelle. Just noin. Heti paine ja heti tekemään sille vasemmalla hommia. Kun on paine, joo, just noin, kun on paine koko ajan. Just sieltä. Painosta ja kato paikka sieltä. Just näin. Ja nyt niillä olkapäällä töitä. Niin Juho. Ime lähelle vaan. Ime. Mukana. Vastus. Startti pois. Liike. Kiervaa. Liike. 54-kiloisten bronssimitalisti on Arttu Hakala, Vaasan Voima Veikot.